täytin 50, niin mä kustansin meille lemmenloman Taimaahan krabiin ja me tultiin jouluaattona ja sitten yksi päivä levätti ja sitten lähdettiin just silloin niin lähdettiin pitkähäntäveneellä. Meidän hotelli oli Aonangissa siinä krabin vähän lähellä ja sitten me lähdettiin semmoiselle läheiselle rantsulle ja tehtiin sen pitkähäntäveneen kundin kanssa diili, että kahden aikaa hän tulee hakemaan meidät. Sitten alkoi tapahtuukin aika nopeasti kaikkea. Mutta ei meille, siis me oltiin yö evakossa, sitten siellä oli semmoinen kukkulan lailla semmoinen katettu betonitila, joka oli ravintola. Ja sinne pakkautui joku 1000 ihmistä sitten yöksi ja sitten meidät seuraavana päivänä kuljetettiin, kun kaikki pitkähäntäveneet ja kaikki oli ihan sikisokin silläkin alueella. Että sillä rannalla kuoli ehkä joku 30 ihmistä. Siis Riitan ja mut pelasti se, että mä olin katsonut Discovery Channelilta tsunamista dokumenttia. Ja oikeesti? Oikeesti joo. Ja mä en niinku tajunnut sitä, kun se vesi lähti menee vetäytymään. Se meni sinne parisataa metriä sinne. Ja mä sanoin Riitalle, että mä menen vähän katsoa, että jos on simpukoita tai jotain. Ja sitten kun mulla ei ollut lasit päällä, että mä olin niin kuin menin näin, että piti olla katsoa jalkoihin koko ajan, ettei tapahdu mitään jo. Sitten mä kuulin Riitan äänen yhtäkkiä sieltä ja mä käännyin katsomaan, se näyttää sinne. Ja silloin mä tajuan, että siellä, se kohina on ollut jo jonkin aikaa olemassa. Ja sitten mä näin siellä kaksi valkoista aaltoa päällekkäin tulossa. Ja sillä hetkellä mä tajusin, että tää on nyt, sitä ei voi olla, mutta tää on se. Ja sitten keho otti ohjat ja sitten mentiin ja lujaa ja juostiin. Ja mä huusin koko matkan ajan, että run, run, this is tsunami, this is tsunami. Mekin oltiin niin lähellä, että me arvottiin pitkää kaulakin ja krabin välillä. Ja kaulak oli se, jossa kuoli varmaan eniten suomalaisia. Että jos me oltaisiin sinne kaulakin menty, niin ehkä ei oltaisi tässä nyt sitten juttelemassa.